No niin, terve Ristintiekomin katsojat. Ja me ollaan täällä nyt Kosketin soitintaiteilija Mikko Härkinin kanssa täällä Riihimäellä. Ja mä vähän Mikolta kyselen, että mikä Mikko oot miehies? No, musiikkimiehiä tässä vanhan liiton pelimanni. Siellä on tullut tosiaan jossain vaiheessa leipätienattua tuolla musiikkirintamalla ja tänä päivänä edelleenkin tuon kristillisen musiikin parissa tein hommia sitten ja välillä vähän muidenkin musiikkipiirien kanssa. Joo. Sä oot musiikkia, ootko sä kauan soittanut? Aloitin 5-vuotiaana joskus. Siitä on jokunen vuosi jo aikaa, mutta joo. Siinä tienoilla sinä pianon soitoja. No, sä oot soitellut tietenkin monenlaisissa kokoonpanoissa ja kiertänyt vähän maailmaakin, mitä minä olen ainakin ymmärtänyt. Niin. No joo. Lähinnä tuolla rockirintamalla silloin aikanaan. Ja oikeastaan no vielä viime vuosinakin silloin täällä niin kuin jonkunnäköistä rundia, että eniten tuota rock- ja heavy-musaa. Joo. Joo, sehän on sitä semmoista suomalaisten kansallismusiikkia, melkein näin voi sanoa. Niin, että kyllä se tämmöiseen mollivoittoiseen kansaan niin uppoa. Niin. Ja tietysti ulkomaillakin hyvin tuntuu olevan. No sano tuossa, että hengellistä musiikkia soitellut, niin se on sit, onko se jonkinnäköinen käännös tapahtunut jossakin vaiheessa? No se on nyt jo jonkun aikaa sitten tapahtunut, mutta siis meikäläisen tarina on siinä mielessä niin kuin käänteinen, että kun monet sanoo, että joo, että Jumala pelasti minut soittamasta rockia, niin mä itse koin sen silleen, että Jumala pelasti mut ennen kuin mä aloin varsinaisesti ammatillisen kaaren niin kuin tuolla rockia ja heavy kuvioissa, että mä tulin uskoon 1999, noin 13 vuotta sitten ja siitä sitten muutama kuukausi sen jälkeen niin kuin avautui oikeastaan nämä niin kuin maailmankin musiikkikuviot sitten, missä tein sitten leipätyötäni ja uraani niin kuin siellä muusikkona. Ja se oli toisaalta hyvä niin päin, koska sitten sen näki sen itse sen omassa elämässään sen Jumalan uskollisuuden ja sen, että miten hän varjeli. Ja miten hän piti huoleen sit myös ne vuodet silloin, kun usko oli ihan niinku lapsen tai vauva-asteella ja kuitenkin niinku, et itsellä ei ollut siinä vaiheessa mitään niinku kannuksia lähteä tekemään edes mitään tavoittavaa työtä, saatikaan sitten mitään niinku muutenkaan tämmöistä epävarmassa ympäristössä olevaa työtä. Olisi varmaan paras paikka ollut olla seurakunnassa siinä vaiheessa, alkaa uskonut tätä hengellistä kasvua, mutta sitten Jumala vei tuota tietä ja näytti sen, että miten suuri nälkä niin kuin myös näissä kaiken maailman rokkiympyröissä on niin kuin elävälle Jumalan sanalle ja Jumalan teoille. Ei sille semmoiselle uskonnolliselle roskalle, vaan niin kuin semmoiselle uskolle, joka näkyy ja tuntuu. Joo, joo. No minkälaiset nyt on tulevaisuuden visiot? Onko ihan semmoista soittohommaa riittänyt ja riittääkö? No se on vaihtelevasti, että sekä niin kuin tämä maailman musiikki skene ja sitten kristillinen niin kuin musiikkimaailma on niin kuin aika lailla murrostilassa, että niin kuin musiikkibisnes tuntuu olevan niin kuin hyvin pitkälti oman tiensä päässä jollain tavalla, että jos ajatellaan tällaista vakavaa, niin kuin, että yritetään tehdä niin kuin pitkää uraa mullakin kuin jollain tällaisilla hepposilla kesähiteillä, joita ihmiset sitten laulaa ja juo kaljaa jossain terassilla, niin, että jos halutaan tehdä sanomalla varustettua musiikkia, jossa on niin kuin enemmän syvyyttä kuin sitten tällaisessa kertakäyttömusiikissa, niin sen markkinat on tänä päivänä hyvin vaikea, mutta tietenkin jos joku näkyy on Jumalasta, niin se tapahtuu joka tapauksessa, että sitä eletään niin kuin tavallaan siinä, mikä ei vielä näy. Niin, että Jumala voi tehdä niin sanotusti hittejä ja antaa leipää pöytään. No, Jumala voi antaa ennen kaikkea niin kuin sen luovuuden pysyä kukassa siitäkin huolimatta, vaikka välillä itsellä sitä tuntuu silleen, että tästä ei tule mistään mitään. Että sehän on se taiteilijoiden tie monesti menestykseen, on se sitkeys. Niin kuin, niin. Onpa sitten musiikkityyli tai onpa sitten hengellisiä tai maallisia kuvioita, niin se, että jaksaa olla sellainen vieteriukko, joka aina kun se painetaan tälleen alas, niin se sitten sieltä aina pongahtaa sitä kovemmin taas niin kuin ylöspäin. Ja jos Jumala antaa voimaa, niin sitä ollaan sellaisia vieteriukkoja, että sitä pompataan niin kuin aina vaan kovemmin sitten niin uuteen yritykseen. No mitäs terveisiä sulla olisi
seurakunnille ja seurakunnan päättäjille näistä musiikkihommista, että mitä siellä voitaisiin tehdä toisin, että pääsis muusikot esiintymään ja tulisi niin kuin uusille orkestereille tilaisuuksia näyttää kyntensä? No, se on tietysti haaste sinänsä, koska on varmasti paljon tarjontaa ja erilaista. Ja jokainen seurakunta sitten joutuu tietysti tekemään jonkun järjestyksenkin näihin asioihin, mitenkä, niin kuin mitään, mihinkä pystyy, tai mihinkä on voimavaroja keskittyä ja näin. Ja musiikki on tietysti ollut monesti se, ehkä mikä niin kuin jätetään helposti vähän taka-alalle, koska sen arvoa ei ole välttämättä ehkä tiedostettu. Mutta musiikin arvo, siis ylistämisen, vaikka jos otetaan nyt seurakunnallinen teema tästä aiheesta, niin kuin vaikka ylistys, niin sen arvohan on niin kuin ihan mittaamaton. Ja se, mikä ase se on niin kuin hengellisessä maailmassa, se kun julistetaan sitä Jumalaa, tuodaan ikään kuin Jumalan lippu paikalle, että okei, Jumala on niin kuin kaiken kunnia ja hyvä kiitoksen arvoinen. Ja niinpä tuntuisi, että on tärkeää niillä, joilla on selkeästi näkyjä, olla herkkyyttä siihen, että jos näette jonkun ihmisen, kuka kantaa näkyä, niin että olisi tämmöinen mentorointiaspekti, että otettaisiin niin kuin siipien suojiin ja tuettaisiin niitä ihmisiä, koska monet tukehtuu sen näkyisen kanssa. Monilla se niin kuin tyrehtyy se palo tehdä Jumalalle töitä ihan siihen käytäntöön sitten vaan, että tulee niin vahvaa iskua vastapuolelta, että ihminen jaksaa jonkun aikaa, mutta sitten kun jos jää yksin siihen kytemään sen hilloksensa kanssa, niin on hyvin todennäköistä, että se jossain vaiheessa sammuu. Että tulisi olla herkkyyttä seurakunnassa nähdä ja löytää ne pienet alut, mistä voi sitten tulla isoja virtoja ja tukea sitä, niin kuin, onpa se sitten hengellistä tai joskus fyysistä tai mitä tukemista sitten onkaan, niin kuin näiden käytännön tarpeiden tukemistakin, mutta sitten että ennen kaikkea, että pyritään niin kuin varjelemaan ihmiset siltä, että kukaan ei jää sen näkynsä kanssa yksin, koska se on surullinen ja monesti semmoinen tie, joka johtaa vaan sitten siihen, että meillä on kohta katkeroituneita entisiä näkyjen kantajia, penkit täynnä ja näin. No sanot tähän lopuksi nyt vielä se, mitä haluat sanoa ehkä muusikolle, joka siellä aloittelee ja miettii, että onko minusta mitään, tuleeko minusta mitään, tai jos jo on taitoa kertynyt, niin ja siitä äsken jo sanoitkin, että pitää olla vähän sellaisia vieteriukkuja, että sieltä aina noustaan, mutta että anna sydämeltä nyt sana Ristintie katsolle, joka tällä hetkellä katsoo ja miettii musiikkikuvioita, miten hän tässä pelaisi ja tuleeko minusta mitään, niin no, se on tietysti monesti raskas tie. Ja niin kuin itsekin on liian monta kertaa niin kuin joutunut niin kuin ikään kuin luopumaan. Tai silleen, niin kuin, että se on niin kuin monien tuhansien kuolemien tie monesti. Tämä, jos on vahva näky vaikka lähtee tekemään jotakin, niin se haastaa meitä kyllä siihen uskollisuuteen. Mutta se, että Jumala on hyvä ja hän voi viedä aina eteenpäin niin kuin omien suunnitelmiensa mukaan, että ehkä se tärkeä on niin pystyä löytämään se lepo ja rauha elää niin Jumalan lapsena ja sitten tavallaan kantaa siinä samalla sitä omaa näkyvänsä ja koittaa löytää niitä ihmisiä, jotka voi rohkaista ja tukea siinä, mitä tekee. Että tämä on haastava tilanne tänä päivänä vielä Suomen maassa, niin kuin, mutta se vaatii sitkeyttä ja sitä, että meidän niin kuin, että mennään eteenpäin kuitenkin ja sitten kun ei jakseta mennä, niin levätään hetki paikallaan ja jatketaan taas sitten, kun voimia tulee lisää. Ehkä se on tässä. Joo. Kiitoksia Mikko Herra. Kiitos. Ja onnea ja menestystä uralla. Kiitos vaan.